Kamera palaa autoon. Joo. Viistosta. Ei ihan oo. Eikö oo? Ihan just. 5, 4, 3, 2, 1. Ja mennään. 20. Lyhyt oikein 3. Ja lyhyt vasen 3 miinus. Ja oikein 2, 40. Pikkunyppy vasen 4, 40. Nyppy ja lyhyt oikein 3. Eli vasen 4, 40. Nyppy ja lyhyt oikein 3. Ja lyhyt vasen 3 miinus. Heti lyhyt oikein 3 miinus. 30. Pirun pitkä vasen 3 miinus 40. Lyhyt oikein 4. Eli 40 lyhyt oikein 4. 71, anna mennä vaan. Huomio, lyhyt oikein 3 miinus, heti vasen 2 miinus, lyten paikka. Nyppy, lyhyt oikein 4 ja lyhyt vasen 3 plus yli. 51. Lyhyt vasen 3 miinus, 30 oikein 1 plus kaiteet. Eli oikein 1 plus kaiteet, 90. Vasen 2 ylös, lopus yli, oikea laita. 30. Lyhyt vasen 3 ja lyhyt oikein 4 miinus 60. Lyhyt vasen 4 miinus 60, lyhyt oikein 4 70. Huomio, oikein 2 miinus yli, heti lyhyt vasen 3. Muista tää Koskela. 30, pitkä oikein 3 plus, loiva alku 60. Nyppy ja lyhyt oikein 3 miinus, heti lyhyt vasen 2 plus. 50. Lyhyt vasen 4, 140. Oikein 3 plus yli, heittää, 2 osaa, kaiteet. Pitkänä jatkuu sinne. Ja lyhyt vasen 3, 131. Oikein 2 pyöreä, lopus yli 50. Lyhyt vasen 5. Ja lyhyt oikein 3 plus. Heti vasen 3 miinus, loiva alku. Vasen 3. Vasen 3 miinus, loiva alku. Ja pirun pitkä oikein 3. Ja pirun pitkä vasen 2 miinus, hämää. Muista tää. Joo. Lyhyt oikein 2 plus. Eli lyhyt oikein 2 plus, 100. Lyhyt oikein 5, lopus nyppy keskeltä, 60. Oikein 2 plus, 60. Lyhyt vasen 3, 40. Vasen 2 ylös, eli lyhyt vasen 3, 40. Vasen 2 ylös, 50. Oikein 2 miinus viettää. Oikein 3 miinus viettää, korjaa. 120. Nyppy vasen 3 miinus hämää. 40. Oikein 3 miinus alas. Ja pitkä vasen 3 miinus. Eli pitkä vasen 3 miinus. 50. Lyhyt vasen 4 miinus 50. Lyhyt oikein 3 miinus. 40. Risteys oikein 1. Tässä oli sitten lyhyt matka. 40. Otti pohja. 30, lyhyt oikein 4, 40. Nyppy odota, lyhyt vasen 4 kaiteet. Ja lyhyt oikein 4, 50. Vasen 2 pyöreä, tolpat, 70. Lyhyt oikein 2 tolpat. Eli lyhyt oikein 2 tolpat, 111. Vasen 4 miinus tolppa, 91. Lyhyt vasen 4 plus tolppa, 121. Lyhyt oikein 3 miinus 100.
Eli lyhyt oikein 3 miinus 100. Huomio, oikein 2 miinus kirraa tolpat. Oikein 2 miinus kirraa tolpat. Muista tää. 60. Vasen 2 tolppa. Ja lyhyt oikein 2 tolppa. Tää oli terävä. Oikein 2. Joo. 121. Nyppy keskeltä 110. Nyppy ja lyhyt oikein 4, 60. Nypyltä pitkä vasen 3 miinus tolpat, muista. Muista tää. Se härö. Joo. Vitu. 40. Lyhyt vasen 3 plus tolppa. 121. Lyhyt oikein 4 miinus 151. Lyhyt vasen 4 miinus tolppa. 150. Risteys oikein 1 kapea. Risteys oikein 1 kapea. 100. Kapea. Hyvä. Lyhyt oikein 4 yli. Jatkuu lyhyt oikein 4 miinus yli. 91. Lyhyt vasen 4 yli. 40. Lyhyt vasen 5. 60. Oikein 3 miinus kirraa hämää. 30. Lyhyt oikein 4 yli. Ja lyhyt vasen 4 yli. 80. Lyhyt vasen 3 plus. Tämä. Juu. 80 oikein 4 ja lyhyt vasen 5. Lyhyt vasen 5, 70. Lyhyt vasen 3 miinus pidä. Ja oikein 2 plus yli. 60 oikein 2 miinus. 180. Hyvä. Pikkunyppy. Lyhyt vasen 5, 151. Lyhyt oikein 5, 80. Lyhyt vasen 3 miinus ja oikein 3 miinus. 60. Nyppy keskeltä 140. Pikkunyppy, pitkä oikein 3 plus ja lyhyt vasen 3 plus, lopus yli. 180. Lyhyt vasen 3 plus, lopus yli. 180. Lyhyt vasen 3, 80. Nyt tää lyhyt vasen 5 ja lyhyt oikein 3 plus. 110. Lyhyt oikein 5 miinus 40. Vasen 3 plus kirraa hämää. Vasen 3 plus kirraa hämää. 90. Lyhyt vasen 5, 90. Lyhyt vasen 5 maaliin. Ja lyhyt vasen 5 ja lyhyt oikein 3 yli. Sehän tuli ihan kivasti. Se tuli ihan... Nyt saa semmosen pikku tatsin jo päähän. Joo, ei siinä mitään. Nyt tuli mun mielestä nuottikin hyvin. Tuli. Ei tullut.